Minecraftissa on 3 ulottuvuutta. Overworld, Nether ja End. Mutta miten jos niistä ottaisi 2 pois ja jättäisi tilalle vain vaikeimman? Miten vaikea olisi selvitä ja voisinko päästä Netheristä Overworldiin? Ja no, vaikka ollaankin nyt Netherissä, niin aloitetaan peli samalla tavalla, eli hakataan puuta. Eikä jaa, tää on vähän huonompi homma. Siis miksi mä edes tein pikaksen itselleni? Ei jumalauta, täällä on crossbow. Hei, missä ne semmoset isot possut on? Mä semmosen voisin tappaa, niin saisin vähän safkaa siitä. Noni, siitä vähän safkaa. Paitsi mä en pysty kokkaamaan safkaa. Eiku, mun mielestä... Koska ainakin kivityökalu voi tehdä siitä, oliks basaltista mun mielestä pystyy tehdä. Mä veikkasin, että tommosen... Mikä toi on toi... Älä nyt pyöri siellä vaan, tuu tänne ylemmäs. Niin semmosen... mikä se on furnace pystyy tehdä myös siitä. Veikkaisin. Pystyn mä mainaa puupikasella vartsia? Pystyn! Kultaa mä en varmaan pysty. Vai pystynkö? Koska ainakaan Overworldissa ei pysty. Pystyn! Mitä hemmettiä? No tämä muuttaa asioita. Koska nyt mä pystyn tehdä edes pikkasen parempia työkaluita. En mä tiedä, onko ne edes parempia. No on ne vähän nopeampia. Ui juman kautta. No, mä mietin, että jonkun talo vois myös tässä rakennella. Noniin. Nyt mulla on niinku kunnon safkaa. Yes. Nonni, nyt mä tein tähän tämmösen pienen turvapaikan, suojapaikan, asunnon. Tämmösen ihan mukava tämmönen pikku kämppää, pääsee tännekin vielä. Voisin tähän tehdä portaan, mut joo. Sitten mä voisin käydä hakea itselleni taas vähän kultaa, niin saa vähän kamaa silläkin. Ei juman kautta, mitä kettua? Jaha, sehän meni hyvin. Ok, nyt mä tarvin siis kultaa, jotta mä voin treida piglinien kanssa obsidiaania, että mä pääsen Overworldiin. Ja sit koska tavoitehan tietysti on päästä Overworldiin, mutta niin. Ja sit jotta mä saan vähän työkaluja, vaikka niitä pitää kyllä tehdä muutamia kappaleita. Nyt vähän paha tilanne, kun mulla ei enää oo ruokaa. Mä sain tossa pikkasen ruokaa, sen näki kaikki jo aika vähän HP:tä, mutta mä sain tätä kultaa ihan mukavasti. Kävin keräämässä. Niin tehdään niistä, jos tästä saisi jotain. Saan tästä, mutta mä en tiedä, pitäisikö mun tehdä työkaluja. Pitäisikö mun vaan
käyttää nämä treidaamiset, jos mä saisin obsidiaania. Pystyykö edes basalisti tehdä niitä työkaluja? Ei mun mielestä, ei kai. Ei, se oli Blackstone, jos pystyy tehdä. Älä nyt tänne tule. Älä nyt tänne tule. Ei, ja nyt. Ota siitä. Voi juman, kato ne kuulot meni siihen. Onneksi mä sain lämpöärvyt. Mulla on nyt 5 tässä, puolet. Muuten mä sain tonni, ehkä mä voisin tehdä nyt tästä itselleni furnasen. Noin. Mulla on 20 kultaa. Siinäkin meni kyllä hetki hankkijalle, kun täältä saa niin vähän sitä kultaa, se vähän ärsyttävä. Enköhän mä näillä saisi vähän obsidiaania, jos mä en nyt kuolisi. Oot sä dropannut? Jo, siinä oli obsidiaania. Oot sä dropannut jotain muuta enempää obsidiaania? On siellä. 3. Kaikkiko meni? Siinä oli 20 kultaa. Kaikki meni jo. Jumalauta. Oot sä dropannut mitään? Yksi obsidiaani. Joo, mulla ei ollut 1 obsidiaani. Paljon mä Ota siellä Ota sä et käyttää näitä. Ota ne. Nappaa sinne ylös. Odotetaan, että sä... Siellä on 1! Siellä on vielä obsidiaani. Se droppas vielä 1. Siellä! Oota. Nyt mä pääsen. No niin, nyt sä oot kai turha. Tietääkseni sä oot turha. Tai näin mä ainakin muistan, että sä... Mä en tarvis enää näin paljon. Onko näin? Mennään tänne. Okei, siis. Nyt mä voin laittaa tän 1, 2, 3. Ja nyt mä pääsen Overworldiin. Ja mä oon suorittanut tän haasteen. Tää oli kyllä varmaan erittäin tylsä haaste katsoa, kun mä vaan treidasin koko peli. Mut joo. Kiitos kun katsoit kuitenkin videon, jos tänne asti pääsit. Ja me ollaan luolassa, jossa on zombispawnneri. Joo, kiitos kun katsoit. Mä yritän selvitä näistä zombeista. Ja nähdään ensi videossa.